on joskus toista. Vaikka se niitten rässihommat. Exit hope. Se niitten dream. Ja emme se on. Ei se oteta. Mennään se asiaan. Eli to the playing of the game. Ensinnäkin missä on mun kaukosäädin. Kaukosäädin on pöydällä. Pöydällä on paljon paskaa. Täällä on. Ei kun mitään. Täällä laitetaan tuot vaan. Päällä. Missä on tuolla? Closed. Mene. Noni. Siitä. Kyllä. On se hyvä. Hyvä on. Niin. Elikkä. Sitten hieman nyt näitä asetukset. Aika muuten hyvin tuota näkyy vaikka pääalue koodi. Aloustelousta ikolle sinne. Joo. Oh, nyt joku nimi. Äkkiä pois. Fuck me. Ja tutkia asiaa. Ja mulla on tää. Vittu. Hetkinen. Missä on mun? Toi. Ah! Pelkki. Laitaisi toi mulle pieneksi. Se on. Se on siinä jossain 4-5 aikaa. Kunhan Kali tulee töistä. Tää itekin käy hakemassa se peli tosta. Ja jos se sitä ole, niin sit se on. Voi. Ei voi minkään. Se ole mikään. Ja sitten pitää vähän vielä se tuppa. Vaan vähän. Onks sä säännöt? Tää toi nyt jo jälkeen vähän tohon. Missä on mun toinen? Odotas nyt. Vittu löytäisin. Toisen pattelin. Olisiko tossa? Tää nyt on. Se saatais mut tosta. Onko tää toimi? Ehkä. Katsotaas nyt. Mulla ei enää mun televisiossa jostain helvetin syystä. Nyt näkyy hyvä. Ja sitten voidaan aloittaa. Elikkä tänään pelinä toimii vanha kunnon. You're solid. Nyt. 3. Snake Eater. HD. Joku tämmönen. Maistellaan.
Ja sitten tietysti niin siellä, että kun pitää ottaa mainosta päin. Hyvä musiikki. Mitä siitä? Mitäs Ikolle kuuluu muuta kuin Kingdom Heartsia ja muuta koskaan? Bioshocki löytyy täältä. En kyllä kyllä tapa. Shiba. Jude. Lähetään maistelemaan. Ja ladataan. Ah, niin meillä on itseasiassa olisi bossitappelu seis 6 tuntia. En mie kyllä jaksa laittaa sitä ilmastuki Sipilän. Mä teen pelaan tämän pelin ihan tälleen ilman häpäkkeitä tässä ruudulla. Tää peli otetaan vakavasti, kun laitetaan tänne. No mut joo. On maailman hieno uniform. Ja tota. Ja. Ja no, ai vittu. No niin. Täällä mitään mukset on pulomentula. Joo. Setit talteen. Tää on muuten hauska bossi. Tai itseasiassa olisiko tää on jopa pelin vaikein bossi, mikä tästä nyt tulee. Laitetaan tosta nopeasti vähän synkempää. Loppukuon. Laitetaan. Eikö oli? Niin. Joo. Otetaan se backpack. Tonne tehdään vittuakaan. Eikä tollakaan, mutta otetaan sen tosi tämän vuoksi. Katsotaan, jos mä haluan käyttää torcheita, joita tunne ei... No, jätetään nyt tonne. No ei myötä tulla kato vittuakaan. Joo. Joo. Joo, no mennään näin. Joten, let's go. Kukas sieltä tulee? Tulet muualla kuin Mikael Pahan. Tää on ihan hyvä homma. Ei välttämättä. Ihan hyvä löyty sieltä. Joten... Tätä muuten kuulua lasettiin. Moista. As I returned, I had one vision. The world set ablaze.
And do you know what I saw there? Ja kolmas käytä vielä kaikumista kertoo monta haikkoa. Fury! Mitä ne ääni on? Mitä tää ääni on? A great and terrible fury at being alive! Now, you're going to feel the scorching heat of that horrible blackness. No työ on. Kampalan työ on aina tolleen sama. Hallelujaa, haeama. Hieno. 5-5 vuonna. Totta. Niin, siis meidän... Siis jo mennään vaan tällä en mieleks aika. Tää helvetin... Siitä sitten. Mitäs se nyt tekee? Eikö kyllä? Ihan liikaa huteja saatan. Mitäs mitä? Mikael 5. Ajattelin, että tää on nyt jotain ylikselle, kun tee viime ja Mikael Kosolasta lanka. Mitäs vittu, saatana onko itelle äänet niin pelkeneen kovalla, että laitetaan vähän tosta nyt vaikka tuohon tosi. En oo sitä jäätä sun. Kato fiitta. Kato tuo. Ai vittu, tää pitää lataita. Mitä kyllä tässä voi käyttää, saatana. Kuntakaan bossissa, niin tota... Ei toi kyllä ole yhtään hyvä. Tää lopistun. Your message was wasn't posted to the conflict with the channel's moderation settings. Ah, mä tiedän, mitä sä yritit siellä. Ai saatana, mä estin sut. Malauta. Miltä nyt tuntuu? Aina olisi pitänyt muuta tehdä hymiä, että sä olis voinut subata mut, koska tähän subaat mut tietenkin. Ui, pelkele. Saatana. Son of a bitch! Sviik, sviik. Oot vielä vähän kuumat paikat. Tiepajee. What the fuck are you doing, man? Mitä vittua se tekee? Se on niin liipottaa. Mitä vittua se tekee? Kuumottaa kamalasti, mutta... Oi, kyllä, kyllä. Kyllä. Fuck you. Vittu. Ehkä nyt... Eikä nyt tolleen mehän... Vittu. Ehkä nyt vähän meni vituiksi, kun aloin sooloilemaan niin sootanasti. Iii, vittu. Suppo on suppo. Tää. Mä nyt peli tässä. Pöntöä, mutta ei se mitään. Vois, periaatteessa voisiko ottaa ton tota Twitch Prime kokeilun. Sitten kun sillä voi subaa yhden henkilön. Ai ei, mä tiedä voiko useampaakin. Tota, ihan vaan niinku, että vois tehdä silleen. No. Hemmetin pitkä kyllä. Tota. Haluan sitten keksit joku eeppisen emoten sieltä, niin... Niin.
tämmöstä. Ne pakotkin näytkii saada. Vittu mikä paikka on. Tämä vitu imee meistä, missä on lepakot ja otat kimpussa. Mangaula. Kaikki tään. Kuumottaa kamalasti, kuumottaa. Vittu! Mitä vittua mä teen? Varmaan meidän vittu siihen tuli liian lyö. Mene. Pökkele. Eka meni kyllä aika hyvin itse asiassa. Joo. Pökkele. Nyt pelikö ihan vitusta. Haste my you. Anteeks. Se kyllä aika kaukaa haettu nyt kyllä, mutta... Ei se mitään. Vitu. Tuppa tänne, tuppa tänne. Opi tänne. Tuppa tänne. Mä menen tänne. Mitä vittu mä teen? Tänne periaatteessa tolleen on. Ei oo näis paljon sitä kiinni tää homma nyt. Mitähän tää on? Vai onko? Nyt on niinku onnistu tekemään kapitusti lämää, kun tohon niinku jääkeään tolle kiinni. Ei perkele. Opeta. Opeta saatana. Vittu! Siis niinku nyt sitä... Saatana, opeta. Opeta saatana. Ihan peräisestä, ihan peräisestä. Wow, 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 wow. Hop! Hop! Syökki jotain. Ehä, mitä ne... Ehkä taas ihan vittu. Mitä nää näistä vittu? Anteeks. Teikki. Noni. Oliko muuta? Täällä on muuten 5x5 ääni tuolla äijä. Äsken se ääni näytteli, mutta en muista taas. Siitä ei ole vaikea. Pagos, Togal. Ykösen meni. Boss. Muista. This is the end of the Copras. Eikä oo. You're the only one left. I'm off. Join the shot. Kyllä. Ei saa, mä oon vaan kiltästä. I can see it. Mission control, do you read me? Luen sinua kuin avointa kirjaa. Silleen niin kuin... Niin kuin toi perkeleen...
kunnossa. Tai teki tuntuu toi bitrekki vielä, kun mä oon tossa tavallista rankemmin, niin Apua saatana. Vittu, että on muuten eeppinen peli. Ajatus itse saatiin uniform. Fire. 5x5. Desinfiointiainetta ja luoteja ja jos toi päälle. Ointment for all. Leikkailu jatkuu sootanasti. Mitä täällä nyt tapahtuu itse asiassa? Ai niin, voi vittu. Semmonen tapa tässä, että ei vaan aina bossiin jälkeen. Pidän sen nyt tässä. Save. Jos. Tämä on ihan vitusta savea siellä lopussa. Niin mulla olisi Discordi auki luon. Snake, have you seen Earth versus the Spider? Nope. It's about this spider that suddenly mutates into a giant monster. They bring it into the city in a state of hibernation, but it wakes up and starts wrecking the place. So why did the spider turn huge? I told you, it suddenly mutated. Yeah, right. Snake, it's people like you that take all the fun out of watching movies. Always nitpicking and taking things too seriously. Honestly, why even bother? Look, the important thing isn't that it got big. Then what is important? The fact that there's a huge spider destroying the city. Suspend your disbelief. That's the whole point of movies. Eikä, mitä vittua? Tässä ihan väärässä on vitu akka saattaa. Paska akka. Eiks niinku elokuvien pointti? Siinä. Tänne me aloita taas. Tänne tätä elokuvat on taidetta ja taiteen taakutukset on voida tunteita yms ja saada ajattelemaan ja vähän tämmönen. Eikä olla tommosia eskapistista viihde. Kyllä olen puu. Eikä toi mitään huomaa. En mitään, mulla on save jos niin vielä. Olet turvallisempaa mennä, kun sä olit tuolla, mutta...
kiinnosta. I don't. No mitä vittua? Maistella Jeff. Ei vittu tässä pelissä, mä tekee Jeffen, mä oon oikin käyttänyt. Olo yksi äijä. Ei kyllä muuten kaatas minun pitää mennä. Peli että tiiän, mutta minkin joo, se ei vielä näe. Kumminkin tonne pitää mennä. Siellä on se mesta, minne pitää mennä, sitten siellä pitää olla. Missä tossa? Olla. Joo. Joo. Mitä tää on tossa? Olis pitkään kattomassa. Kun... Mitä mulla on noin johot? Musta tuntuu, että mun johot on päin vittu. Mulle toi kuvaa tähän paskalta. Kyllä sen on näköjä. Tää sen ihan paskalta, mutta semmoinen vähän... Tää semmoinen kun... Suttunen, kun laittaa tämän päälle, muun muassa. Joo. Teidessä on ihan hyvä. Hetkinen. No ää. Hetkinen. Tehdä nyt kannattaisi mennä. Koska... Jos menee tosta, niin... Itse asiassa... Paista vittu mies. Jumee. Epäse yli. Luuttiin sut löytys. Maistella. Aika paskat luot. Ei mitään hyviä. Ei kivu. Siihen vaan niinku... Mä pelataan sitä ei nyt vain. Opsin kuvaa. Noin. Jos tietysti kuvaan. Nukuttaa kaikki. Wait. Where the fuck I am? Ei kyllä mä oon täällä, joo. En mä silleen halus periaatteessa tehdä. Toisaalta. Vaan nyt huomaaks kukaan välittääks kukaan edes mennä tosta. Mä otan ton nukkumaan. Ei kai. Siinä se niinku... Tuolla toi pitää mennä. Itse asiassa hetkinen. Tuolla on ruokaa tuolla edes vastus. Mä voisin käydä pöllimässä sieltä. Tääkin on vittu. Tää menee näin nopeasti paskaksi. Tää on mun tossa vielä ruokaa tietysti, mutta käydään... Tai no en mieti. Tätä hardcore ei käydä ottamassa. Tai no en mitään mikään hardcore. Niin kuin nää. Hetkinen. Tää mä näin ton. Saatteen ehkä tolla voitais kattoo. Sinäkin teet. Ei tee mitään. Tossa on toi yksi äijä. Tuolla näkyy äijää.
Niin tuolla voitaisiin käydä myöhemminkin. Etin. Vai voiko? Osaat vittu, ihan vitun sama. Mä oon ennen mennyt ihan vaan silleen tosta ohi. Mutta ei kiinnosta. Joten tehdä näin. Fuck this. Tosta noin vaan sisään. Näin. Ihan medium. Eiku aivan hei. Joo, nyt mä tiedän mitä me tehdään. Tehdään näin, että... Joo. Otetaan tää täytti se yhä äijän. Se äijä, sit pitää kolkkaa se sitten. Pääsee tosta. Niin tota... Tähän silleen, että... Asun kanssa voi sit häväällä tuolla mitä huvittaa. Niin, niin. Vai jo mitään kivaa. Ei täällä itse asiassa mitään kivaa. Eiki. Ja tosta. Mennään. Tänne. Sitten odotellaan. Tässä on vaikka tässä. Katsotaan, milloin se jaksaa tulla sieltä. Joo, semmoista. Tämmöstä denee. Vai hetkinen muuten. Backpack. Tää tosta toi esille. Sitten odotellaan. Jos se sieltä niin soutanasta. Tää äijä nukkuu. Tää voi olla pipo pää. Äijä. Ei sitä ajat. Toi esiin. Taisteluvalmius. Tässä toimitettu. Tuo. Vapuste. Sun kanssa. Afrikan handu. Afrikan kumia. Vapusteja. Emmonen. En oo oikein apustajan ystävä, mutta tää oli ihan menevä. Ihan tommonen 4-5 meemi. Itse olen tehnyt pahempia meemejä. Ei nyt saatana kukaan huomaa mitään. Ehkä ei pitäisi olla tässä, vaikka tossa. Niin, niin, niin. Mitä? Mua. Nyt se on täällä. Jettä. Kaikkele. Varmaan vitun mielenkiintoista gameplaytä. Tässä oottelen sitä äijää, mutta... Se kestää vähän aikaa. Tätä pitäisi jälkeen tapa vetää se, koska... Mistä joku... Ai vittu. Koku... Säikähin tota ääntä ilman. Se kuitenkin, että noin saa niinku... No nytkin...
äijät niinku katsoi, että mitä vittu täällä tekee, kun tohtoi. Ei jostain se alettiin jossain vaiheessa. Liikaa ihmettelee, että mitä vittu äijä tekee täällä. Mutta siis mä en tiedä, miksi mä en mene tähän. Mä pystyn tästä tarkkaille tuota ja ei huomaa mua. No. Tuhu. Pitäisikö nyt tulla tänne? No shatana tänne. Siinä se on siinä. Jees. Siitä. Semmonen sniikki. Tästä me tykkää vittua. Joo. Aivan aivan. Vastellaan se. Yeah, I would say. Hienot noin stringit kyllä. Tää tiedä, että toi äijä on oikeesti homma. Tää ei mene edes paljon bi. Koska... ja bolgin. Mutta... mi vittu sun kanssa. Joo. Kamo. Nyt tuleekin hauska osuus. Epo. Oh yeah. Oh yeah. En mene, et kyllä eikö se luuttaa, et täällä on mitään hyvää ikinä. Kuitenkaan. No mii. Oli taas vähän semmonen. Ei ollu edes pornoa. Huumoripläjäystä. On kyllä hyvä olla huumoripläjäyksähän silloin tällöin. Mutta tota... tää on hauska. Tällä voi niinku puhuttua. Näet voi vaan vittu hakkaa täällä menemään, ketään ei vittu kiinnosta. Ei niinku... Sir. Keep up the fine work, sir. 5/5. XD. Käyks tuossa pihalla vähän jututtais poikki. Sir. Loisto. Nyt saa asentoa. Comrades! Asento! Mä oon kautta mä sanon, se on asento. Comrades! Se on Venäjä. Rasta. Se on Venäjä. Hei, comrades! Comrades! Asento! Mä oon kautta mä sanon, se on asento. Hehe. Laittaa tota... hetkinen, otas täältä huumoin bläjäys, niin... Heikko! Mennäs täs. Oh, mistä on se yksi kaatia? Sir. Hei, comrades! Asento! Se on asento. Juman kautta mä sanon, että se on asento. Lepo. Comrades! Rasta! Sehän sanoi, että se on Venäjä, Rasta. Lähden tästä. Morjesta! Tämä oli kyllä hauski juttu ikin. Ei mistä meinaa.
kompas. Hei comrades! Asento! Se on asento. Juman kautta mä sä... Pitää tää klippi talleen tästä vielä. Äijällä ei oo asetta huutista. Pistoon. Paska satana. Olo. Siit. No kiitoksia. Hei comrades! Asento! Se on asento. Juman kautta mä sattin, se on asento. Lepo. Comrades! Rasta. Sehän sanoi, että se on Venäjä. Rasta. Vähän tästä. Morjesta. Semmonen. Nyt on kaksi vielä, mitä näin. Sulla oli kyllä paremmin, se oli vasta, tosta hyvästä kohtaa otettu, mulla oli vähän liian myöhään. Kiitos siitä, isä. Hey, comrades! Sir. No vittu, tää tekee tosta. Comrades! Sir. Comrades! Ai, oli myöhässä, mutta mistä vittu saatana? Ei kannata kyseenalaistaa mitään, ei. Sir. Comrade. Ei saatana. Viis kautta viis peli ihan vaan tän takia. Tää on tää muutenkin kyllä 5x5. 10x5 jos multa kysytään, mutta 5x5 jos totta. Ei kun mitä vittu. Tosinpäin. Vai eikö vähän? Jos tämmönen paita. Elihospojen aateli. Comrades. Sir. Pardon me, sir. Pardon. Pardon. Nyt kukkuile siinä. Pardon. Saatana. Pardon. Saatana. Sättänä. Joten. Satanus. Satanus. Satasnus. Iko käy tuolla vähän ulkomailla ostaa 100. Ja sitten on sille, että Ave Satanus. No mut joo. Mennään nyt tästä syödä ensin itse asiassa. Sä noodles. Delicious. Delicious. Ja Elvis sanoo ei. Sir. Huoppa kiinni. Eiköhän mennä. Mennään, mennään. Ai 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 ai. Ei mut käy sitä. Kirjeen siitä mukaan ja sitten mennään. Täällä, täällä on vissiin taas tossa. Epin. S3 siinä kannessa. 5x5. Ja tämmöstä. Tällä kertaa. Shoko Hamada. Käykääs googlaanamassa. Tossit, mikäs tää on?
Eikö tää just tän Silent Hillistä jotain? Näyttää tutulta. Sixpä tang oli. Musta noin. Yeah. Ei sielläkään mitään. Kyllä nyt pitää luuttaa. Mä vaan lähden tän tytykuvien takia. Täällä ei oo. Ja täällä. Tää joku. Työn ail. Aiku aili. What? En tiedä. Tässä vissiin tietää nää viittaukset, tai eikin. Ehkä vähänkin, mutta ei paljonkin. Eipä ollu mitään. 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 Eip ollu. Kato. Tässä on paskoja relationit. Mitäs täällä? Jaa. Onks tässä hetkinä? Ei. Onks täällä? Ei. Noni. Ei tullu oikein vältti. Ihan se mies. Ja sitten itse asiaan, elikkä Weapons Lab. Tää tulee mutta vittu paas skeni koko pelissä. Aika ei niin sanotusti. Kun tämä nyt. Tästä kun. Tänne näin mennä. Sieltä. Ei. Kovemmalle vielä nyt peliä, niin itse asiassa vähän kuuntelin. 50 voisi olla ihan hyvä. Paske vittu. Anteeksi sen maske nyt oikeesti ottaa siihen, koska sä et tiedä ketä tuolla on. Siis. You can count on me. What about the philosopher's legacy? I don't know anything about that. What are you? Are you trying to kill me? What's the matter? I know nothing, I swear it. No one but the Colonel knows of the legacy. I see. No, don't! Apua, saatana. Koska. Vitu omaa työ. Omaa työ ei tuntut haista kappeen. Vaati. Who's there? Closed. You're the man from the CIA. What are you doing here? I told you before, didn't I? I'm going to get you out of here. A man of honor, just like your commander. But I'm afraid you're too late. Too late? Don't tell me. I'm afraid the Shagahods. Exactly. The final preparations for Phase 2 are complete. Sokolov, what exactly is Phase 2? To put it in technical terms, it's a composite range extension system for medium-range ballistic missiles. Yeah. Hey, guys.
The Shagahod was originally designed as a tank that could launch nuclear missiles from any type of terrain. There was just one problem we couldn't figure out how to solve. The ICBMs we have today are simply too big for the Shagahod to carry. But the military would not hear of it. They demanded a weapon that could launch a nuclear missile directly into the American homeland. That is when I came up with the idea for Phase 2. But there's no way you could load an ICBM onto the Shagahod. So how'd you do it? By accelerating the Shagahod itself. Accelerating it? In Phase 2, a rocket booster unit is attached to the frame of the Shagahod. The unit incorporates the same technology used in the Vostok rocket that sent Major Gagarin into space. Using this booster, the Shagahod can achieve a land speed of over 300 miles per hour. That monster can go more than 300 miles per hour? Yes. And from this state of accelerated motion, it launches a nuclear missile. Sick. So, the Shagahod acts like the first stage of a rocket. Yes, precisely. The range of the missile launched by the Shagahod thus increases from 2,500 miles to 6,000 miles. 6,000 miles? That's enough to strike anywhere in the United States. Not only that, with the Shagahod, there's no need to construct giant silos like the ones used to house ICBMs. All you need is a runway about 3 miles in length, or its equivalent. And you can launch a thermonuclear strike against any location in the United States from anywhere in the Soviet Union. It cannot be detected by spy planes or satellites. It's a mobile fortress capable of deploying in secret and launching its payload at any time. A weapon from hell. Probably. On kyllä aika helvetin. Helvetin kun mennä. A completed prototype now sits in the hangar. At present, it is the only one of its kind. But Vulcan is planning to mass-produce them based on that prototype. And deploy them all over the Soviet Union. Yes, and that's not the end of it. He's going to ship them to Eastern Europe, to Asia, to all the countries of the Eastern Bloc. Even worse, he intends to use the Shagahod as bait to foment armed uprisings among dictators, ethnic insurgents, and revolutionary groups throughout the Third World. His funds are nearly limitless. He could start mass production tomorrow if he wanted. The reason that tensions between East and West have settled into a Cold War is because each side fears the other's power. Deterrence. The idea of using threats to keep one's enemy in check is the perfect word to sum up this state of affairs. But the Shagahod goes far beyond the level of threat. It will render the concept of deterrence utterly meaningless. If such a weapon is unleashed on the world, it will not be long before all nations are engulfed in conflict. The Cold War will end, and the entire planet will be consumed by the fires of war. Vulcan and the Shagahod will be at the center of it all. Why, I got the Vulcan. So you see, it's already too late. No, it's not too late. What do you mean? We've still got a chance. All we have to do is destroy the prototype and the whole facility before they can mass produce it. But just tell me what I need to do to destroy this place. All right. The liquid fuel used in the rocket engine is stored in a tank. If you can blow it up somehow, some C3 ought to be enough to blow the entire hangar to smithereens. C3? You mean that cutting-edge plastic explosive? It could be molded into any shape. The bomb of the future. Where can I get it? There was some in the armory here, but it's gone now. It was stolen by a female spy who was here a minute ago. Eva? No, that's not her name. Her name is Tatiana. She made her way in by becoming Vulcan's lover. I thought she was your lover. Mine? Oh no, she is Vulcan's lover. Ehkä en on.
This is my lover. Vastalas. Who are they? My wife and daughter. They're in America. Now I remember. Your family is in the custody of the CIA. How long has Tatiana been here? Only a few weeks. A few days before the Virtuous mission, then. She said that Khrushchev sent her. What did you just give her? All of the experimental data for the Shagohod. Please, it is essential that you destroy the Shagohod. I will, but first I've got to get you to safety. No. I'm not going. My mission is to rescue you. Leave me, Sokolov! Khrushchev has abandoned me. I cannot return to my country. I would most certainly be sent to the gulags. What about the US? Yes, I once thought of that. My family's waiting for me there. But even if I fled to the United States, I would once again find myself creating weapons of mass murder. Yeah. In the end, it doesn't matter where I go. I am still a weapons scientist. To be honest with you, I'm tired. Every day I help create things that should never be used, things that should never have existed in the first place. Every day, without sleep, without a word of praise from others. And my creations do not even benefit mankind. They are merely the tools of politicians. All I wanted to do was build space rockets. But it was not to be. The space race between America and Russia became the prey of politicians. The space race and the arms race are one and the same. Missiles, rockets, what's the difference? Scientists are always being used. Please, watch over my family. Ei halus vaan tehdä vähän raketteja. Tässä lentelee tänne avautuun. Sitten joutu vittu tappukoneet. Se on vähän ikävä homma. Major, what are you doing here? Tässä sulla kuuluu. Waiting for you in my room. Tulee kyllä paras vitun kohtausikin. Aika pomo. Tunnustellaan kipeäksi tuotannosta. Who are you? Don't play dumb with me. If you think you can fool me, you're sorely mistaken. I know the Major better than anyone else. En mä kyllä uska. I come here looking for Tatiana, and what should I find? But a greasy freebooter. Oh. Ei saatana. Vittu. Sitten lähtenyt. Kudot tulevat. Ei saa vittu naiselta tuo pahuutta. What is this fairy disguise? It's gonna rub off on you. And then you'll lose sight of who you really are.
way out of this. Ai isä. Kova ei kyllä. Mistä rakkaan? Maahan makaamaan. I see why they call you the boss. Läpäl. What was that? Some kind of judo? No, it's called CQC, a basic form of close quarters combat. He and I developed it together. Splendid. I'll take it from here. Are you going to kill him? Of course. But first, I will make him pay for hurting Ivan. Really? Ja vittu ihan hyvytettynä siinä satanen. Mitä jako ei oo taas. Seivataan ihmeessä. Tämä kohta, missä saattaa jäädä kiinni. Yes. Siihen päällä vaan. Maistellaan. En katsotaan taas lisää kutskenia. Tell me! Stop it! Who have you been talking to? He doesn't know what you're talking about. You'd better start talking. Please, stop it! Who is Khrushchev's lapdog? How can you do this to him? I know you gave the data to someone. Never do you. That. You monster. Tähän kuollut. I guess he's dead. Tolleen vaan pystyy. Now then, I hope you'll prove more entertaining than he was. But first, let's take a look at your body, shall we? You've certainly seen your share of battles. Yeah. Consider yourself lucky. I am about to show you what hell is really like. Well then, let's get started.
What is your target? Is it the Shagohod? Or Sokolov? Or maybe it's the Legacy? Answer me! Who is helping you? Who let you in here? Vai, eikö tenttaa mä, saatana. You're a tough one, but even you must have your limits. Ei ollu. And I am a patient man. Katsotaan. Jotain. Here's where the fun really begins. My body carries an electric charge of 10 million volts. Let's see how you like this. What's on? Now answer me. How much does the CIA know? They're after my legacy, aren't they? Your real target is the philosopher's legacy, isn't it? I'm just gonna pass out here. I almost did it, but I see. Yes, yes. Let yourself go. That's what I want to see. It's no use. He's not going to talk. He's been trained not to break. Trained by me. Admit it! We're after the location of the legacy! The secret fund established by the three great powers during the two world wars. That's what you're looking for, isn't it? $100 billion! Divided up and hidden all over the world! And you're looking for a record of where all that money is hidden, right? No matter. The Philosopher's Legacy is safely in my possession. In the underground vault of Groznikrad. Hyvä kun kerrot, voi vittu. Eikö mä? You'll never let Hän on sijainen pistä sit tulelle. Mitä vittua? What's this? A transmitter? Oh shit. Who's responsible for this? I am. I planted it on him to keep track of his movements. Eikä tää muuten oikeesti ole. Why? So the Cobras could ambush him. If they knew where he was gonna be, they wouldn't have gotten themselves slaughtered. Mitä? Yeah, boss. It pains me to do this, boss, but under the circumstances, I'm afraid I must ask you to show me some proof that you and he were not in collusion. You don't trust me, is that it? Not that. But he is your apprentice. What do you want me to do? Let's see. Cut out his eyes. I don't like those blue eyes of his. There's nothing more important to a soldier than his eyes. You made him a soldier, and now you will unmake him. Yes, it'll make for a touching display. He's all yours. Do it. The loss. Lähdetään testailemaan. Ruin him, just as he did the Cobras. Siis, enpä saa puhua. Voi olla kaikki. En tiedä.
juttuja, kun tietää, mitä tässä tapahtuu, niin... Kohta on se paljon jännittävää. Älä saatana! Niin, lähtee pelkille. Do it, saatana. Lähtee silmään jäätä. Ei ollu! What is it, Tanya? He's suffered enough. Tanya. Well, well. Noni, Oselot lähtee tulittaa sen. Why are you protecting him? Läpärä. Pienes. That smell. Onko tää muuten järkevää silleen jauha paskaa tässä nyt? Tatiana! You're the spy! What are you talking about? I know that smell. Stop it! Taking a fancy tour, eh, Ocelot? No. I have no interest in this woman. Eipä. I want to test her. I'll let this be the judge. Do as you like. Here we go. Ei saatana. Ai perhettä. There, satisfied now. Well, that was refreshing. And we said it to going to my room. Ei lähtenyt kuin yksin, mies lähtenyt kaksi. So you survived the Colonel's torture, eh? Watching this has made me realize something. It's really not that bad. It's the ultimate form of expression. You got lucky this time, Tatiana. I've prepared an escape route for us. Go out and head west. Pass underneath the connecting passageway and go north. You'll find an open manhole there. You're... Quiet! Go through the manhole down into the sewers. The door at the north end of the sewers is unlocked. You can use it to get outside the fortress. I've got your equipment. We'll meet up later. Eva. But I can't get too close to your cell. You'll have to figure a way out of there yourself. Yeah. I'll be in touch.
sit lähetti. Oi vittu. Onkilo. Quarkki löytyi sieltä ja... Tää on ihan vaan niinku, koska ei pins. Tosta. Ota siitä vähän safka. What? You don't want this? Ebin Easterki tästä tulille. Menee kyllä vähän aikaa, mutta... Tekki syö, mutta... No, miten? Syö sit. Ah. Itse asiassa joo. On. Aivan joo. Laittaa mulle ton totta, se boss laittaa mulle ton. Ampui tohon aukon ja pisti sieltä sinne. Ton. Kuolemapitteen. Ja ton nyt on. Heikkaus. Silleen. Joo. Kyllä etsä tiedä sen koodin kyllä miltä päässä pois, mut tehdään nyt tää Ebin ytskä tässä. Tää hauska kutskinen. Tuossa mulla on vakaa. Älkää. Kiitos. Siitä. Otappa siitä. Mun mielestä se oli kyllä semmonenkin juttu, että tulla syötti jotain, niin sitten juoksee lipuloimaan tosta. Tää vaan kiittelee näistä, on sillä tebin. Mä oon pettynyt. Hauska se, missä lipuloimaa. Se on hauska. Siin sit mitä? Ai se, kun sun perseet paskat. Oisit vielä joku safka mulle tähän. Mm.
Hei, eat up! En vitus. Syö ihan itse vaan. Vai itse töitä. Huh? Well, it's your loss. Eipä ollu. Tuus juttelä vähän. Momeen. Noni. Jes, hyvin. Hey, you're not such a bad guy after all. I guess not all Americans are dogs. Ei oo kokonaan. Ihmisiäkin. Kuten eläimiä. Yeah. XD. You know, before the war started, I used to live in America. Oh, hey, Dick. I even had a wife and a kid. You must be pretty lonely. Yeah, I am pretty lonely. Really lonely. What's your kid's name? Johnny. Johnny, nice ring to it. Really? You like it? Well, if you say so, I'll believe you. Johnny. Actually, my name is Johnny too. All the firstborn sons in my family are called Johnny. Yes, my dad's a Johnny, and my son's son will probably be a Johnny too. Whole clan of Johnnies. Why do we have a Cold War anyway? Our two countries used to be such good friends. Yeah, I hear ya. I just want to see my family again. Must be rough. Yeah. Not as rough as you have it, though. Here. Yeah, there. I filched them from your equipment when the colonel wasn't looking. It's the least I can do. Well? Don't suppose you could let me out of here? Huh? I can't do that. Okay. Hey, don't you go getting any funny ideas. If you try to escape, I'll have to shoot you. I've said too much. I gotta go. Otan talteen. No. Fuck you. No. Kiitos. Time to eat! Taas toi menis höpuloimaan tästä tän johdosta. Miksei enää mene tosta läpi vai mitä helvettiä? Miksei mene? Ei mene. What the fuck? Ei, eiks te enää mene tosta? What the fuck? Pitäis mennä. Ei mene. Tästä mä oon vaan paska. Mun tää kyllä ootella, että tota... Tää menee vähän tonne päin, että mä voin sit... kipittää ihan rauhassa tosta ohi. Niin kukaan huomaa miten. Joo. Ei kannata sitä. Tätä se menee toho. Ja laitan oven auki ja se lähtee nopeasti. Jos se nyt lähtisin, niin sit se tulee tuolta. Sit saattaa hälytyksen päälle ja se ei oo hyvä asia se. Mutta menee toho sellin vielä. Siinä kohtaa vaan oven ja lähden pois. Sitten.
time. Kettua ei kun ammukko. En helvettiä siitä. Nyt vittu. Helvetin kyllä. Vittuun täältä. Tää on tosta. 4, 4 ja 7. That door has been unlocked. Pela. Lähtee vitun mun joskus. Ei mun aikaa vasta. Sano. Kamera messii. Vit vittu. Näin. Itse asiassa tehdään nyt silleen, että otetaan tähän kohtaan tämä valmuus save nyt kumminkin, koska tää on aika valma, että saan. You wanna save? Hold on. Et minä saan tästä itteni kiinni otetuksi jossain vaiheessa, niin ihan vaan valmuuden vuoksi. Yes. Yes, yes. Save successful. Snake, have you ever seen On the Beach? No, I don't know it. It's about the survivors of the Third World War. Whoa. The entire Northern Hemisphere is obliterated in a nuclear holocaust, and it's only a matter of time before the few survivors left in the Southern Hemisphere are poisoned by the deadly fallout. Their only hope is an American nuclear submarine that escapes to the Southern Hemisphere. They set out for the Arctic to investigate the fallout. The movie came out in 59, and the year that the war was supposed to happen was 1964. In other words, this year. Nice warning. Let's hope it stays just a movie. Tää. Niinkun silleen. Silleen kyllä hienoa, että tota. Vittu, mun tästä pitäis paeta pitää tästä venäläisesti. Eep. Onkin paskasti. Tää ei selittää mulle sitä vitu elokuvista. Lauta. Mikä täällä? Siinä on vittu. Siis. Mikä laulaa. Tähän aika länsimaalla sen näköinen. Tässä aika rare. Joo. Tää piti käydä näyttäis vielä. Semmosta. Joo, lähden tässä matkaan. Mitä? Eipä ollu. Tässä tossa ei oo ketään, ei pitäis olla. Mutta täällä on yksi item, mitä me tarvitaan itse asiassa. Aika hyödyllinen jopa tässä kohtaa, jos näin voisi sanoa. Ja tämän valmistus, että toi ei yllätä. Tai no, en tiedä. Mulla on save tässä kohtaa. Tän. Fuck that shit. Tuh. Mitä muuten tekee tuo toinen ärsyttä? Saakki. Sakkei. Oh, tseh, pentele. Se on lakua. Laku ei... Laku aina jossain tähän aikaan. Ei ole hyvä asia se. Tietysti vanhemmas, mutta tota... Laku on omat sehpälässä osassa uusia vaatteita. Mitä helvettiä? Vittu. Pua saatana. Pähkele, kun on kuuma. Okei, se on tuolla. Tossa. Thank you.
saakeli kuumottaa. Minneköhän päin tässä pitäis mennä? Onks mun tästä näppi nyt olemassa? On valma. Sinne pitäis mennä. Ettäs... Joo, jää sille. Tonne nyt kannattaa mennä sinne, mistä äsken mentiin tuolta. Niinku ne... Ei saa vaan näy, kun mennä näitä käsin tästä nyt sitten. Tonne... Sinne sen... Facein lähelle ei kannata mennä. Tai sen... Ton hyttiin. Täällä on vitusti vaatioita. En tiedä, on siellä vissiin vähän vähemmän nyt. Mut tota... Tosta kun menee tonne sit sieltä. Lähdetään vetämään itse asiassa tästä eteenpäin suoraan. Mennään tosta noitten talojen takaa. Sieltä jostain ovesta ulos ja... Aika lailla siellä. Viemään. Kun ei oo... Tämä on Google sen. Ei kyllä kelpaisi nyt. Tässä on ihan vitun tollia äijä. Tää on... Tää on... Tuu... Slaavi, kattokaa vaikka. Pääskö sen tulistua tähän? Ja niinku, vittu jää tuohon. Tämmösen kyykkyyn. Tässä pelissä ei ole slaavikyykkyä, mut siis... Mikä juttu tää oikeesti on? Siis... Vaatteinen toi, et se menee tonne. Se äsken seiso. Tai takas sit menee kyykkyyn. Sitten jossain vaiheessa nousee noin. Sit se menee takas tonne. Sit kohta tulee tuolta takas tähän ja taas ja tekee ton. Ja vittu. Tää on slaavi vittuilua vai? Tai yrittää olla. Joo. Eikä siinä. Ei jää, se on tuolla. Nyt otetaan käyttöön boksi. Täällä on kaksi valtia. Ainakin. Ei ihan. Vähäs.
mitä sinä teet? Toivottavasti tulee toho. Se menee takaisin. Vai mitä sä meinaat tehdä? Joo. Tota taas tosta. Ei näistä valoista jäänyt kiinni olo, vaikka liikkuu näissä. Ajattelin, että niin se jotkut äijät kattelemassa. Hetkinen, mitäs vittua sinä teet? Tuolla on muuten joku vaasto. En oo muuten ikinä käynyt tuolla. En tiedä, en kyllä nytkään lähde käymään. Hetkinen, minne toi nyt aikoo mennä? Tuolla on vaatiakin, oikein hyvä lisäksi. Haistakaa dogot vittu. Hyvä yks. Dogo nukkuu. Joten täytyy välittää. Joo, tää meni ihan helposti. East. Eikö tää tulee toi first person? Go. Ei, en onnistunut. Jelomaan itteeni täällä. Se oli helppo. Teeppo. Koululainen sanois. Jaa, puhelu. Maistellaas. Snake, you're already in the sewers? Eva, yeah, I just got down here. Viemäkin. I'm coming to meet you now. The door at the north end is open, right? Snake? Eipä ollut. Let me guess, there's a problem. Yeah. What is it this time? The Colonel found out you escaped. He did, huh? I figured as much. Yeah, and now all of Groznygrad is on red alert. Just my luck. But once I'm out of the fortress... You can't get out. I can't? When the fortress went on red alert, they sealed off the sewers. Baby. You've got to be kidding me. I'm serious. And that means the escape route I laid out is... It's sealed off, too. I'm black. Wait. Oh, you're white. They just sent a unit out looking for you. Down here? Uh-huh. They'll be there any minute now. You've got to get out quick. But isn't the exit sealed off? You should be able to get out by heading straight north. Book it, Snake. If they find you, you're dead. Noni. Elikkä. SAA bullet. Single action army. Tämä tehdään vuikkuukaa. Tai itse asiassa. Se on siellä hauska ihan läpällä ammuskella. Toisaalta tää kimpoilee ihan vittuna, joten... Katsokaa. Tulla päälle vielä. Miten se kohtaa? Tökkää. Yksähtää ikävästi, kun se tekee jotain. Hyi helvet, kun pukin puole. Syödäs. Jotain, ettei ihan olla tässä nyt silleen, että pyökeli. Taas Vampire Bat. I've had enough. Aha. Totta pistettiin poskeen. Onkohan, voisiko se oikeesti olla hyvä, siis niinku totta. Joo. Se on ihan helvetin eksoottisella.
toisaalta. Joten syödä nyt ottaa. Täällä ei mitään. Tää ei oo mitään uskonnetta, ei kiinni. Mennään eteenpäin. Tässä täällä löytyy. Yes. Tää kiemoilla vähän aikaa. Speak, speak. Saatana. Nyt lähti musata. Ei kattokaa. Ei tuolla näy ketään. Se koira ja... Ja... Tää tuo joku pitää opin. Noniin. Te viittuu. Epic. Siis... Ihan vitun mun aameja nyt. Jostain vitusta taikot itseasiassa ton telefonissa pelkällä. No ei kai se mitään. Oi helvetti. I've been waiting for this. Aha. Nobody interfere. Ihan
one of the Cobras. Suotta voi olla olema. Sad. So sad. A host of sorrows. And you are one of them. Aha. Se on hyvä tietää se. I am the sorrow. Like you, I too am filled with sadness. This world is one of sadness. Battle brings death. Death brings sorrow. The living may not hear them. Their voices may fall upon deaf ears. But make no mistake. The dead are not silent. Now you will know the sorrow of those whose lives you have ended. Sick. Ai, menen penis. Itellä se on saatana. Ja tulee tänne vahutella tässä peimeen. Ei kai sinne. Ai, sitä enää penis. Ketä tää? 5-5. Pitäis olla niinku siis. Voit ketä mä oon tappanut, mutta en oo tappanut ketään onneksi. Kävelysimulaattori 3000. Wake up. Alan, wake up. Vastalla. Tänään tästä skeväämmin. Ei pohjoa skeväämmin. Joo. Minä kuolin, miten tämä on mahdollista. Oi pelkele, mitä kohan pitäisi tehdä? Mitäs täältä löytyy? Paistellaas. Chikvit. Tää oli kyllä 5-5 kohta. Tähän mennessä en olisi tappanut ketään. Hyvin mennyt. Chicken I ain't dead. Then you'll have to shoot me. The spirit of the warrior will always be with you. Don't be sad. Aha. We'll meet again someday. Okay.
ja vapin. Työveenittu. Ja sitä vitu viidakosta. Villi meininki. Läpät 5/5. Ja tää on jo huumeläjäykset. Etenkin iltan. Vittu. Pom. Ja täällä. Ja oliko se mitään ihmeellistä? Soi taas puhelu siitä nopeasti. Ei. Snake, are you all right? That was a close call. What the hell happened to me? You were halfway drowned at the bottom of the river. Almost crossed over to the other side. Other side? So that really was. Something on your mind, Snake? Major, was there a man in the Cobra unit called the Sorrow? Yes, I've heard of him. He was an uncanny soldier who fought alongside the boss. What kind of man was he? The Sorrow was a man with, well, special powers. He had ESP, which was the subject of extensive research in the Soviet Union at the time. He was especially gifted as a medium. A medium? Someone who can communicate with the spirit world and evoke the spirits of the dead. In other words, he could talk to ghosts. They say he could find out what was going on in a battle by talking to dead soldiers. What about him and the boss? What was the story between them? I don't know the details. Why don't we ask Sigurd? Yo, I finished checking up on this Sorrow guy a while ago. Thought you guys already knew, though. Knew what? That he's dead. He's been dead for 2 years now. Died 2 years ago? At Selenoyarsk. You know, those cliffs you were at. And the boss is the one who did him in. The boss? Yep. 2 years ago, the boss was sent by the CIA on a secret mission to Selenoyarsk. That's when she met the Sorrow, who'd gone back to the Soviet Union after the Cobras broke up at the end of the war. Except this time, they were enemies. And then what? The boss killed the Sorrow herself and accomplished her mission. At least, that's what the records say. So, he was never there in the first place. He just couldn't let go of the boss. You okay, Snake? Yeah, I'm fine. It looks like it's not time for me to die yet. I sure hope not. Otherwise, the whole mission is shot. We're counting on you, pal. Roger that. Asba? Snake, you didn't call. I was worried. Are you all right? Yeah, I took a pretty freaky detour. What are you talking about? Nothing. Forget it. Let's just say I'm back. Good. But how did you escape from the sewers? I jumped into the river. From all the way up there? Yeah. You're out of control. Yeah. I got carried away by the current and almost drowned. Great. That's perfect. What do you mean that's perfect? I mean, if you ended up in the river, then I know a good spot nearby. Let's meet up there. Where is it? Keep going upstream until you get to a waterfall. A waterfall, huh? Right. Behind that waterfall, there's a cave. We'll meet in there. The cave behind the waterfall upstream. Got it. See you there. What's the loss? Eiks, tutta noin. Olis kalastamassa ensin. Ei tänne. Se ylös. Minä reunalla. Niin. Kertaa tosta. Tämä talteen. Tälleen vittu kalastetaan. Saataan. Kiis kattomis. Puhelu kalastus. Jaa. En oo full. Eiku aivan joo, mulla ei oo sitä ruokavaraston. Joo joo joo. Ei nyt oikeesti tarvittu enempää. Elämme eläintä. Otetaan se tosta talteen. Paitsi et no... Vittu. Yöstä. Palaa. Good. Aha. Not half bad. It's a quality pass. And it's...
semmoista. Sitten. Onko hapokasta toi pepsikä? Toki se on niin hapokasta pepsikä. Pepsikä on hapokasta. Haluan hakata. Joo, siis tota... Jos nyt tota en olisi ottanut sitä vitun osalokia, niin... Tota... Mikä se nyt on? Tää transmitter jää pois. Tätä mun... Se olikaan nyt. Voi sanoa, että kuseis, niin tätä paikkaa olisi tota... Täällä olisi ainakin 4-3 latia. On ihan saatana vaikea päästä näkemättä tonne. Ei ole, että kukaan näkee. Järkeä unohi ja sit vitutti vähän. Ei pidä. Yes. Oh, ei ehtinyt painaa. Täällähän on Eva jo käynyt vähän polttelemaan. Your equipment. Is that you? Eva, you could use a towel. So could you. Aha. Se ei vaan taas ihmeessä. Ei kyllä talvis. Ei ku. En mietti. Ai saatan, ei. Teettömän. Jos nyt alle 10 tuntia menee. Ei saakeli. Ei se sneikki. Rekki sneikki. Not for dinner. Didn't you have to eat them at the KGB? In my training, we always got the good stuff. French, Italian. That kind of thing. A regular Matahari. The least you could do is call me Cynthia. Tell me something. How does it feel to spy on your own country? I can't say it feels good, but it's my job. Can't even eat a snake during a mission, huh? I wouldn't mind eating you. Saatana pelvompi kuin laku toi äijä saada. When this mission's over, you'll have to treat me to a nice dinner. What do you want to eat? Let's see. How about sushi? Sushi? It's Japanese. I hear it's all the rage right now. Supposedly, it's made from raw fish. Raw fish? Just the place for my survival techniques. Eat a swoop, honest. Snake? Thank you, Snake. Tai uska saatan ääni.
Älä nyt koske. Semmonen vaiva lähtee. It's not like I can't see. I've got one good eye and can still fire a gun. Really? Good. Vielä tää asia, voi vittu. Eva, didn't you steal some explosives out of the fortress? C3, a highly potent explosive from the west. It can be molded into any shape, like clay. With just this much, you could blow up the Shagohat and the lab along with it. Is that right? Yeah, but there's a trick to using it. Tell me about it. Well, what do you think? Yeah, I'm busk. The Shagohod's booster unit uses liquid fuel. The fuel tanks are in the main weapons lab in the hangar housing the Shagohod itself. So I should blow up the tanks. That's the basic idea. It should be enough to blow up the entire hangar. There are 4 fuel tanks. In order to destroy the hangar, you'll have to set explosives on each of those tanks. All 4 of them? It should be no sweat for you. Besides, the scientists have the day off today. So the hangar's completely deserted? Not quite. They've still got guards posted there. So what do I do after I set the C3? The bombs run off a timer. Once the timer has been set, the countdown will begin. When the timer reaches 0, the bombs will all go off at once. How long do I have? 20 minutes. Once the phase 2 trials are finished, I wouldn't be surprised if they kill all the scientists to prevent them from talking. So you've got to act fast. I'll take care of it. Eva, did you get the data on the Shagohod from Sokolov? Yeah, that's the mission I was given. By Khrushchev? Mm-hmm. America doesn't have any use for it, does it? But I haven't forgotten my other mission either. Helping you out. Aha. Follow this cave and go up the ladder at the end. You'll come out inside Groznygrad, just southwest of the weapons lab. Do you remember when you went to rescue Sokolov? Remember there was a locked door when you entered the main wing from the second floor of the east wing? Yeah. That's the entrance to the Shagohod's hangar. Use this key to open that door. Open. The door right when I enter the main wing? Got it. What about you? I'll get things ready for our escape. There's a rail bridge to the north. I'm gonna set a bomb there, so I'm taking half of the C3 with me. Right. I'll set off the weapons lab then. Try not to be in the neighborhood when it happens. Gotcha. And watch out for Ocelot. He suspects you're not who you say you are. Don't worry. The Colonel still trusts me. And I have my ways. There's not a man alive who can resist my charms. Besides you, of course. I'm just warning you, Eva. That's all. I know. Okay, let's go. Eva. You seem like you were born on one of those. If I didn't ride every day, I couldn't go on living. When I'm riding, the wind hits me so hard that it hurts. That pain keeps my mind off the pain of having to be someone else. It's not easy always fooling myself like this. It's only when I'm on the bike
that I'm free to be the real me. I only get off my bike when I fall in love or fall dead. What's your name? Tatiana. No. Your real name. What's wrong with Tanya? Okay, Tanya. Don't let anyone see you. Huh? Oh, this? It's a button camera. What did you do that for? Insurance. To make sure you don't double-cross me. Se ajo puhun päälle. Sit mennä tosta. Sen jälkeen. Vale osu päälle. Noin. Hetkinen, ei kuva. Sopivasti kyllä. Ajoistui. Alkaa tätä miehenkään usein nopea. Näin välttämättä nopeasti, mutta silleen jos se on tolle. Tämmöstä ja... Joo... Men... Perästöt kaadon... Pepsipullon... Etentokseen. Onks se tota noin... Tää muuten kun tämä asia. Tää on ihan vituilla täällä. Fokki ei tarvita. Tätä ei tarvita. Singlaisen ormi ei tarvita. Sinen MK22 jepa.
tunni. Tässä lukee kielä päällä. Jää kaikki vittu. Tää toki nyt ihan vaan, koska lol. Kumminkin ollu siellä. Ja jaa. Joo, ei kai täs mitään. Ilman kuin tässä. Voisi mitenkään. Joo. Täällä mennään. SP. Diptikki. Jaa. Ei vittu, tää on täynnä. Tääkin on täynnä. Tänkin löytyy sieltä ja kaikkea. Mitäs tää onks tää? Tää oli joku sun boksi. Ja. Nyt sit mennään. Jättu. Tosta peli on ollut näin. Oi vittu. En ois halunnut katon. Mitä vittu on? Ai niin. Niin joo, sinne piti mennä sinne sisään. Jälkeen paikkaan. Shaggyhoi. Jaa. Jaa. Jaas, vai siitä vissiin. Ensinnäkin. Tää helvetti. Ja. Amoks vaikka. Aika on paska. Eiks mun oppaa? Ei mun oppaa. Mitä helvettiä? Vähän kuumottaa, koska tää on aika kinkkinen tilanne. Tehän vitun kaukaa. Lähdetään testailemaan. Huomaaks tää mua? Ei. Mä tosta lähempää, et noin kyllä huomaa. Et katsotaan, kun tosta suolaa mennä. Katsotaan mäppiä ihan huvitse. On näin huonot kamot täällä, näet paskaa. Tietysti tosta vaan spaineri päälle ja sit juoksen sinne vittu, mut... en tiedä. Vähän... Vähän kasuaali. Tää on muutenkin vähän kasuaali tää mun toiminta, mut siis... Hyvin helvetti.
Otetaan tehdä tälle. Mennään tosta vaan. Sitten lähdetään tulittamaan. Ottaa mielestä helvettiin. Näinistä. Ketä? Itse asiassa. Paha. Täällä on vaikeaa tälleen valoisella. Tälle vaikeaa, mutta silleen vähän hankaloittaa tää valoisen. Yleensä on mukava sniikata. Miten pitäisikö ne tosta sua? Ja sit kumpi nyt kannattaa? Ja sua. Mä sanoisin, että mennään tuolta vähän taaempaa. Tai ihan vaan niinku tosta toi vittu. Näin. Eiks sä nyt vähän alkaa sniikkailemaan? Effi. Nyt siitä. Tää on muuten mitään kivaa. Eipä ollu. Ollu. Luutotas tää ei tästä. Vaan niinku. Tälle. Tää ei kelpaa aina.
Miten onks toi, eiks toi katolla on muuten yks äijä? Mitä mä täs mietin, että ei helvetti muuten. Taitaa muuten ollakin yks äijä. Ei et se kyllä, täällä saa niin huono kamon. Ihan persistä. Laitais tämän valmistus täältä. Se jää tohon seisomaan. Se kääntyy kohta. Kai. Jos se... Joo. Eiku. Nyt ei tääkään, ei tää hyvä. No joo. Osuin pelkällä. Onko tuot se yksi ei, ei. Tos. Noita entä vii. Tommosta. Vasta kommosen yhden äijän vielä, niin sitten on aika kova. Sit vaan juoksen tonne. Toi äijä tekee. Mene tonne päin.
Tuo. Joo, joo. Okei. Okay. Tuosta välistä jostain. No. Tuosta vesi sieltä. Tuosta. Aivan tästä. Vai. Nyt tästäkään enää mitään. Fuck man. What the fuck. Kyllä ei tässä tunnit on. Ei sekään kyllä kannata. Se on vähän liian kauan. Tää vitun jälkeen. Lelelelä. Tos nyt helmet sinne päin. Tehdään tästä tälleen tavalla. What's that sound? Jäppä kahtamassa. Ei perkele! Siis mikä? Kuka näki? Näytä. Sinäkö? Miks vitus sä käännyt, kun sä menet kattomaan sitä vitun ääntä sieltä? Mitä vittua jätkä? Vittu, et sä osakki... Okei. Ei tehty näin. Onneks on save siinä ihan lähellä, niin... Miten, mutta tota... Siis mitä vittua? Toi... Yleensä mä oon tehnyt ton tolleen just, että mä oon niinku... Tosta kopauttanut tohon. Ja mennyt sieltä sen ympäristö jos ja kukaan ei huomannut mitään. Ei nyt ei kelvon. Fuck you man. Fuck you man. Oma tuo koukku. Niin sanotusti. Elikkä. Tosta noin. Varmasti pitää ampua se vitu äijä. Vittu, kun sulla on asiaa. Lautanainen, se luo enemmän asiaa kuin Hannu Kalapuri. Tää oli viimeinen. Joo. Ei vittu, ei. Come on.
kuntoon vielä tämä asia. Ei kamoa vielä, vaan tota... Mitä mun työt puhuttu? Otamme tunnias poukki tohon settiin, niin sitten tässä on aika kovat setit. Hyvän saajaat setit. Sieltä. Täältä peltä. Täällä on kokoista. Ja. Täällä mennään. Täällä on aika servetin kabuki, kun se on niissä säätänä heti. Aivan toman hieno. Tota. Eiska. Jopa. Tääkin ollaan nähty jo. Tääkin uudestaan kattoo. Lähtee nyt helvetti. Onko se niin äästä, kun toi heittää niinku aseita sulle tänne valituksi putskeneen takia. Siinä on tässä ihan jees, et se niinku säilyy se sama asia, mitä on sulla putskeneessa. Noniin. Elikkäs. On pakko muu... ei oo. Patsi joutus tos pit... Se on hieno ja sitten ei kukaan näe minun. Vai näkeekö sittenkin? Sille mitään.
Koitetaan pakkasta tai jotain. Yksi. Taitaa olla. Mä olin paskais. Ei. Saatana. Tossia. Missä välissä? Itse asiassa eikö voiks tekniksi tälläkin mennä? Joo. Viis kautta viis. Joo, toi on muuten. Tosta ja... kääntyy tosta, niin pääsee hetkinen. Ei meitä tätä uskalla nukuttaa, kun sitten tulee tohon potkimaan sitä heleille ja sitten kuitenkin huomaa muu. Miten ei tehdä silleen. Thank you.
sitten. Menee tonne päin, joten ei mitään tää. Helppo. Jaa. Helppo. Saatana. Anssikala ajelee, okei. Okay. Snake, I see you've managed to sneak into the hangar. Yeah, the Shagahod's in here. The completed phase 2 Shagahod represents a grave threat to the West. We can't allow it to be mass-produced. You've got to destroy it. Eva's got the data on the Shagahod. Do you think that's safe? Well, I wouldn't exactly say it's safe, but Khrushchev is a shrewd leader. I can't imagine he'd use it for anything other than deterrence. Volgin, however, is a different story. He's planning to use the Shagahod to turn the Cold War into a blazing hot one. We can't let him have it. Agreed. That leaves just one more mission for you to carry out. The boss. Exactly. For now, just focus on destroying the Shagahod. Yes, sir. I'll let Sigint fill you in on how to destroy it. Yo! Like Eva was saying, if you're looking to blow the whole place sky high, the best way is to take out those liquid fuel tanks with the C3. You know there's 4 tanks in there, right? You have to put C3 on all 4 of them. To plant a C3 charge, all you gotta do is equip the C3 and press the weapon button while standing in front of a tank. Just like TNT. But make sure you don't plant it in the wrong place. You barely got enough C3 as it is, right? Good point. I'll make sure not to plant it anywhere else. Good, man. And be careful. Liquid fuel has a nasty habit of going off at the slightest shot. So don't go using any heavy firepower near the tanks unless you're aiming to get yourself barbecued. I'll keep that in mind. The C3 charges all have to go off at once if you want to bring down the hangar in one fell swoop. So if I were you, I'd wait until after you plant the last charge to start the timer mechanism. Alright. I'll make sure I finish planting all 4 charges before I start the timer. Once the timer's set, you got 20 minutes until it explodes, right? So make sure you get your ass out of that place by then. I think that's about all I've got. The rest is up to you. Good luck, pal. We're counting on you, Snake. Laskemme päälle. Otas itse asiassa. Mikäs täällä nyt? Täällä oli joku helvetin olive. Tää taisi olla aika kova tää. Kova sana. Ja se heissiin tommonen split. Ja täällä on ihan valmiina, joten eiköhän laiteta seuraavan kertaan. Tuli yksi äi. Ei siellä ketään. Koska mielestä täältä saa yhden kamon. Aika varma siitä, että täällä on yksi. Sinä helvetti siitä. Jopa. Yeah.
Hyvä, kiitos. No niin. Se on tuolla itse asiassa. Tätä olla. En, että onko se. Saatana muuta. Ei vittu, nyt mä oon ihan väärässä. Ei se oo täällä. Se on... Vittu. Takasin. Se on tuolla toisaalla. Ei oikein. Pääseks... Älä laita tällaista. Ota käyttöön. Näytä astuuksia. Valpe. Noni. Hyvä homma. Se on siellä helvetin vaatalokeossa. Mä olen aika valmis tästä asiasta. Aika valma kumminkin. Joo, hetkinen. Hyy, pääsee vielä takas. Tästäkin. Katotaas. Se on muuten itse asiassa täällä. Kyllä. Niin. Lähdetään testailemaan. Mä en ole varmaan ikinä etsi se ottanut, mutta mä vaan tiedän, että se on tuolla. Mä oon vaan jäänyt. On se helvetin hieno, mutta ei se kyllä kannata täällä joten käyttöön. Lähdetään testailemaan. Ne se vaan menee muuten tästä suoraan eteenpäin. No, en mene kun minä menen tänne. Tehdäänkin näin. Tehdäänkin rikosilmoitus. Joo. Näin. Ai helvetti. Tää on kyllä aika lähellä loppua. Toisaalta väsyttää aika paljon. Pitäisikö lopettaa nyt? Ei meitä ehkä lopettaa. Kyllä tää niinku aika... Tavallaan loppuun vedettävä tästä tänään. Ei voi minkään.
häiritsikö tuo kysymysmerkki vähän? Että kysymyksiä minulle lähinnä. Mitä vittua? Mitä vittu potion? Mitähän täällä on? Kusin vähän tajuta. Mitä en ampunut yhtään, mitä voi vittu. Haistakaa paska. Kuka mut näkee? Ei kukaan. Maalauta. Ihan pöyseesti. En ihan vitun kivuttomasti tää kohta, mut... Aini voisi ottaa sen C3 kyllä käyttöön täältä. Missä se on? Se vitussa on... Tulille. Oho, ei näin. Kukaan ei huomaa yhtään mitään. Joo. Onko se jo alertti vielä, niin... Ei oo mitään hätää. Mistä vitus näpäätteli, että mä ammun? Bridge, the enemy won't be able to follow us. That should at least buy us some time. I've also set up the escape route. How are things going on your end? I just finished planting the second charge. Give me a little more time. Okay, I'll be waiting for you at the bridge. No, tarpeeseen. Itse noin tätä vanukku tossa, ennen kuin menee ton... Okka. Ne huomaa, kun noita pommeja ollenkaan, vaikka tikittää niin pelkeleesti. No. Mistä oli työssä? Vittu. Viis. Aha. No joo. Laitoista maastot on niin hyvin, et ne ees huomannu sitä. Älä laita tällaista, mitä vittua. Ei jumala uuta. Ootellaas nyt tää lähtee. Mistakaa nyt paska. Nyt ne hommas tuon. Vai? Ja vittua. Sä tiedät, että tässä voi käydä näin, niin kuin mitä helvettiä.
Ja nyt sä huomasit sen. Okei. Okay. On vitun selkeä. Manga uuta. Eiku. Ei. Mitä vittu tässä tapahtuu? Mitäs? Mä nukutan sut. Eiku ei. Nyt. Everything looks normal. Joo, ihan vitun normaali. Minkä pelsee sen täältä. Miks sä taas vittu ysiin? Jees. Sinänsä uskalla mennä sinne pistelemään mitä helvetin pommeja kun nää pyörii tässä. Tai ne sitten jossain vasta ylähtee. Mä ootellaan. Siellä. Entele. Ei pääkälä. Helvetti, mitä paskaa.
pois. Täällä on, toi on viimeinen, hyvä. No, hyvä. Siihen pötkyttään. Sit tohon vaan pommeja, sit se on siinä. Nyt mulle kuumottaa ihan semistä. Tot saattaa se yksi äijä nähdä ja tot saattaa tulla toi äijä. En pommi esiin. Siitä lähti pelkä. Ah. Mulla ei siis oikeesti laittanut sitä tuohon. I finished planting the C3. I'm on my way out now. Hurry, Snake. Is Eva taking care of the escape route? Yeah. Are you sure? She can handle it. All right then. Well, hurry up and get out of there. Mitä sitten kävikään? Snake. Sitten kävi näin. Oi viikko. Mikä vaan ilmestyy tuohon. Näin. Mitäs tässä kyseenalaistas? Why'd you come back? Äppälä. Eeppinen äijä toi Zorro.
toisaalta en mie niinku huomioon mie ainakaan, että tästä liimaa. Koska vahtui yksikö. Ja muutenkin tommosti. Aha, hyllä. This woman was found snooping around my underground vault. When she was captured, look what we found on her. The Philosopher's Legacy. This microfilm contains all the information regarding the legacy. You might say that this film itself is the Philosopher's Legacy. It was the smell that gave her away. No, not the perfume. It was gasoline. Motorcycle gasoline. She reeked of it. Yep. To think that lovely Tatiana was a spy. We found this radio along with her too. Such a fine woman she was. It almost pains me to have to kill her. Almost pains me. Yes, she was an obedient one. She was my precious little pet. Isn't that right? What was that? Do you have something to say to me? Go to hell. You dirty whore. I've had enough. Kisses from you. Tell me. Who are you, Papa? I should have known. Sokolov wasn't man enough to have a lover like that. Just like the KGB to send something so beautiful yet so deadly. What is the philosopher's legacy? Very well. I'll explain it before I kill you. During the last Great War, the most powerful men in America, China, and the Soviet Union had a secret pact. The pact was a blueprint for defeating the Axis powers and creating a new world order. To secure victory in the war, the three countries pooled their resources to conduct the most covert types of operations and research. Hey everyone, Anthony. The atomic bomb, rocket technology, the Cobra unit. And they amassed an enormous sum of money to fund these projects. Enough to fight the war five times over. That wealth is the philosopher's legacy. After the war was won, the three countries were to divide the philosopher's legacy amongst themselves. This explains why the United States and the Soviet Union were able to steal away the best scientific minds in Germany as soon as the war ended. But our great motherland has far surpassed its pathetic rivals. We possess enormous wealth, the most advanced technology, and overwhelming power, assets fitting of our great country. My father was one of the men in charge of managing the philosopher's legacy. In the confusion that ensued after the war ended, he devised a series of ingenious plots to ensure that the Soviet Union would have total control over the legacy. The money was divided up and laundered through banks all over the world. Switzerland, Australia, and Hong Kong. This microfilm contains a record of all those transactions.
After my father's death, I learned of this secret and obtained the microfilm. With this money, the support of Brezhnev and his allies, I built this fortress of Groznygrad, Granin's research facility. But that worthless fool Granin failed to produce results. I was forced to turn to Khrushchev's dog Sokolov and his invention. Tässä huomioon pitäisi käydä hakemassa, se olisi tuon aamuskisa. My position in Gru made it too troublesome to attack Sokolov's facility directly. But the spy network established by the secret pact still existed. I used it to contact the boss, suggested that she defect. The boss was conniving enough to see things my way. The world was once one. The conflict between the philosophers has torn it in two. We will use the legacy to heal that rift and make the world whole again. No, mitä paska? To do this, we need strength. An unstoppable trump card with enough power to bring order to the world. That trump card was to be the Shagohod or the Cobra unit. Elevä. On kyllä ihan ihme touhuu taas. Niin, kai muuta tulee huomiseen NC-teologian kisa. Huomenna olisi kello 4 aikaa kai. Boss, pistetään kaikki putkeen tuosta tuon aamussa. Spaced out. No mitä? Ja sinä? Miksei? Take good care of it. He wouldn't have come waltzing back in here unless he had a reason. The C3's been stolen. He must be planning some sort of sabotage. Sinisabotage. I'll go see if there are any surprises waiting for us. I'll dispose of her as well. Everything to me. Kuulin vähän juttu, että se mä katon silloin tällä viikolla ennen kuin se oli julkaistu, niin joku oli saanut sen vähän aikaisemmin. Sitä viimassa sitä. Niin siis fight like a warrior, Vulcan. Ja ykkösen siellä. But of course. Ja se nyt on se Lights Out, niin siellä ei pysty hyppiä sinne reunoille. Ihan paskaa. Mä en usko, että se pystyy niinku. Täällä on kaikki speedrun jutut otettu pois. Let me face him. Otella vähän se paska kokemus. Time to get even. Ei voi sitä hyppiä nyt tänne ottaa otkoa. Jossain kohdassa kyllä. No more judo, and no more field strips. Aha. Aika jännä. Sitten mä katson kanssa, että missä ykkösessä pitää, jos kompliittaa, niin pitää vetää kanssa korteksia. Aina korteksia kenttää muutenkin, mutta siis pitää vetää ne helvetin NBA-kentät. He's mine. You will stand right there and watch. Got it? Please, Colonel, let me... Silence! Silence. Tuo eppinä ei kyllä. Tuo eli... Ai niin, voi vittu. Voi helvetin, eli... Tämä on hyvä musiikki. No niin. Sitä ei jäytyisi minun huomioon. Tässä olisi aika. Tunti. Eikö minuutti? Kuusi tuntia aikaa. Sorry for the delay. Let's get started, shall we? Joo, nyt lopetan lässyt.
This is a once in a lifetime battle. Let's make it a good one. Noin muuten teki noin ketä tässä nyt on rapaton vissiin läpsyttiin. Täällä on nuppeja ja makuja ja fauteja ja muuta. Teki Wendy's Goldin Mr. X. Ja tota... Ei täällä kukaan puhunut mitään, mutta tota... Täällä sitten kyseltiin, että missä mun on. Pystyykö sen tekemään kuttuun? It's just you and me now. Snake! Snake! Emo. No ei sit. Älä sit tossa. En mä tiedä. Ite käytän kyllä tota vanhaa lähetyksiä. Mikot ja hankkumus. Aina vois pitää. No, mun on pitänyt tässä pitkän aikaa. Kuttus vaan tänne, mutta tota... Unohtunut, sorry. Hetkinen. Tuu takaisin, mä heitän sulle tosta linkin. Noin, kiitos, hei. Mäkin hoida. Kukas täällä oikeesti on? Bossin poika. Aloitetaan tota... Ibin sneaking. Oi. Ja tota koska Ibin. Ivan. In homo. Crash 2 on paas. Haista sinne kuule. Paska. Haista paska. Hey, this works. Kolmonen on se paska. Musta vähän tuntuu. No mitä siellä? Joku vissi löytänyt pelistä noin toimiaskentin tiedostot, niin olisiko yhä Ibin, jos se olisi siinä. Tässä tota, tai niinku nyt, tässä tullaan
näin ilmaisena DLC:nä siinä. Ja 55. Ei vittu. Se ilmaista ei. Niin. Sitten face 2. Nice to last. Joo, no. Pitää muuten vaihtaisi tosta tota... muuten niin... Shoot him! Bucket. Helmut kestä. Eikö vaan maksa sähkölaskuja? Shoot him! Sorry, Colonel. I'm afraid I can't do that. What do you mean you can't? I made a promise to the boss. Silence! I am your commanding officer. Epic. Pystyy vaan. Are you questioning my authority? Yep. Fight like a man, Volgin. Emergency. Explosives have been detected. All non-EOD personnel was evacuated. Ei kukaan nähnyt niitä. Mitä helvettiä? Sitten mä ajattelin, että pyörii siihen koko ajan. Mitä jälkeen? Explosives have been detected. All non-EOD personnel must evacuate immediately. Move it! Yes. Mä kakkoset poveoppa, ei oo. Siinä ei ole mitään limäästä. Sen takia se on paas. Ei mitään poveoppeja tai vesisvoitteja tai ynnä muuta. Eli tasoloikkaa. Ai niin kuin vittu. Tää on mutta PC-stä bussista. Tai sit tää pane vaihan vähän tämmönen epämukavuus. Eikä tää nyt vaikee. Tää teet tommosta. Nyt tolleen mä tän. Jos tää ei nyt ollu mitään. Mä toi vittu. Mä... Mitä helvettiä? Äh, mut toiko. Kiemään tos jotenkin saatan. Speed shoes. Nice. Eikö se liity niihin? Eikö se oo kolmaseskin saa sen, kun pitää läpi? Ne helvetin speed shoes. Pystyy juokseen niin pelkulee kova. Laitat tommosia pelleilyä.
Ai voi paskan tätä vitun kohtaus, ei helvetin, ei saatana. I've come to realize that there's a special relationship between you two. Something I can't understand, something that goes beyond a man and a woman. I envy you. Really, I do. But I guess I just can't understand it. She asked me to tell you something. I've never seen someone with such clear eyes. There. I said it. Aha. Ready to go? Yeah. That pissed out of me. Mietin, että onks... Hetkinen. Onks tässä kohtaa muuten edes niinkun... Tässä voi muuten se seiva. Onks mitään jälkeä niinkun... Siis... se... Ei vaan tähän. Sit... Vetää Enstreamis. Tää. Sit ne Volginit. Paska sniikkaus ja... Eskootti. Vittu kun väsyttää, saatana. Tästä tulee vitus kutskeneen, niin sitten tulee viien tunnin, sitten ei perkele. Ei vittu.
että ei me pysty. Vähän loppuhuipentu mä saadaan ensi striimiin. Tai jos nää eeppiset kohdat tähän loppuun. Niin... En kyllä ettyttää. Mut tehdään tälleen ihan tuosta. Olesta. You going to save? Miks tää on niinku huutomerkki ja kysymysmerkki? Sitä ei mä oo kääs. Ai niin se on muuten totta, mut... Sen jälkeen. Tehän sen putkeen sen jälkeen. En mie kyllä tiiä. Jos sit tulee lyhyt streimi, joku tunti kaksi, voi olla tää MGS1. Niin, joo. Tai no. Good luck. Thanks. Voisit käydä tonne elokuvista. En pysty. Mä syttää muuten aivan saatana, sitä voin sanoa. En ehkä kuulosta siltä, mutta saatana kun mä syttää. Ja se ei tässä niinku mitään. Oos. Mitäs mä nyt teen? Siinä on sua. Ja siellä on taustalla. Tässä tossa on Sotni. Fotostormi. Tuolla taustalla on myös Kaija ja sitten toi Huora, kenen nimeä mä muista. Hyvä Hessui. Oksa siinä. Ja sitten ei nyt mitään oikein. Tämmösiä. Tiedät mitä etkö tämmöten tantain. Olisiko vähän jäätävä? Osaat hetkinen. Miten mulla on 10 minuuttia etuajastoja mun? Missä se patina-aika? Toisaalta niinku, mitä helvettiä? Toisaalta... Kuulet, siinä on just semmoset kontrollit, ettei niin vetä mitään speedrun. Sitten joku vetää siellä tommosia. Uhuhu. No mut. Joo. Hei hei, katsellaan tossa huomenna. Totrinek. Tämmöstä. Hei hei. Ostaa hitikistä vaikka tosta. Hyvää yötä, ei Jeesus myötä.